7 vuotta sitten Banmark otti minuun yhteyttä tarjotakseen tukea urheiluuralleni. Kestävä kumppanuus oli silloiselle nuorelle ja pennittömälle hiihtäjälupaukselle korvaamaton. Kannoin Banmarkin logoa alusta asti ylpeänä, vaikka tunsin konttorin sympaattisia tätejä ja prosessiteollisuuden muotoja vain vähän. Yhteistyö Banmarkin kanssa lähti loistavasti liikkeelle. Minä lunastin odotuksia ladulla nuorten MM-mitallin ja maailmancupin kiertämisen myötä. Banmark puolestaan yllätti positiivisesti toimintansa monipuolisuudella, yhteisöllisyydellä ja kilpailuhenkisyydellä, joista opin vieraillessani Banmarkin tiloissa ja tyhypäivässä. Banmarkin ainutlaatuisuus ja strategia aukesi itselleni laajemmin vastoinkäymisten tullen. Vaikeina aikoina huomasin, että Banmarkilla ei haasteita pelätä. Urheiluurani tukeminen nähtiin mutkista huolimatta mahdollisuutena ja ongelmiin etsittiin ratkaisuja. Vaikeudet vaativat myös paljon Banmark-asennetta, eli sinnikkyyttä sekä halua olla parempi ja nousta takaisin. Yhteistyömme aikana olen saanut olla rohkea ja kokeilla uusia toimintatapoja. Muun muassa harjoitusmäärää on nostettu radikaalisti ja valmentautuminen on muuttunut systemaattiseksi prosessiksi. Erityisominaisuudet, kuten tapaturma-alttiuteni, on myös otettu huomioon suunnittelussa. Uutena kokeiluna toimi myös kesätyö Banmarkin labrassa, jota sain tehdä joustavasti harjoittelun ohessa. Vaikka kemian ala on kiehtova, tuntuu hiihtäjän ammatti paremmin omalta. Onneksi sain nopeasti monivuotisen hiihtoloman, kun lupasin hiihtää ensi talven MM-kilpailuissa ja 2026 olympialaisissa mahdollisimman kovaa. Huippu-urheilussa kehittyminen on haastavaa ja ilman pitkäjänteistä yhteistyötä mahdotonta. Siinä missä määrä on toisinaan korvannut laatua harjoittelussa, Banmark on korvannut määrää kumppanuuksissa. Vaiherikkaiden vuosien jälkeen arvostankin todella, että Banmark kulkee edelleen matkassani mukana.